Moi vaan! Pitkästä aikaa tämmönen vanha kunnon puhuva pää video. Ja kysehän on siitä, että käydään läpi niin sanotut jälkilöylyt tosta Martinin ja mun Lemmenjoelta Jäämerelle reissusta ja videosarjasta. Ja jos et sä ole kattonut sitä, jos et sä tiedä yhtään mistä on kysymys, niin se ehkä kannattaa katsoa ensin. Koska muuten et ehkä ihan pääse jyvälle, mistä tässä on kysymys, mutta video on katsottu, tai videosarja on katsottu yhteensä yli 50 000 kertaa, ja siellä on tullut videon kommentteihin paljon kysymyksiä, ja sitten mä annoin teille mahdollisuuden kysyä mitä tahansa, ja pureudun lähinnä näihin kysymyksiin, joita on semmoinen melkein 40 kappaletta, eli tästä tulee varmaan tosi pitkä video, mutta sen takia mä laitankin tuonne videon kuvauskenttään, ja tästä jotenkin tuosta videoplayeristakin löytyy se lista niistä kysymyksistä, että sä voit hyppiä siellä ja katsoa vaan ne kysymykset, mitkä just sua kiinnostaa ja bongata sieltä, että onko sun kysymykseen vastattu. Ja tälleen. Mä vastaan kaikkiin kysymyksiin. Paljastan jo tässä vaiheessa, mutta kuitenkin lähdetään käymään kohta noita kysymyksiä läpi, mutta alkuun sellainen tiedotusluontoinen asia, että pitkän pohdinnan jälkeen otan kanavajäsenyyden käyttöön tällekin kanavalle. Ja kysehän on siitä, että itse videot ei muutu miksikään. Kaikki videot tulee täällä säilymään maksuttomana. Kanava ei sinänsä muutu miksikään, mutta nyt on mahdollisuus tukea halukkailla kanavan toimintaa ja sitten tarjoan tälle porukalle sitten pientä ekstraa. Ja ehkä ensimmäinen merkittävin etu on se, että videot saattaa tulla pari päivää aikaisemmin heille katsottaviksi ja sitten mä julkaisen tällaisia lyhyitä, nopeita shorts-videoita sitten erilaisista aiheista ja kanavajäsenillä on myös mahdollisuus ehdottaa niitä aiheita. Mutta nämä on sellaista sisältöä, mitä mä en ole ihan tarkoituksellakaan oikeastaan koskaan tehnyt tälle kanavalle, koska mä oon huomannut, että kun se kore on noissa retkivideoissa ja retkeilyssä ja tällaisessa laadukkaassa sisällössä, niin sitten nämä tämmöiset pikkuvideot on jäänyt aina jalkoihin ja mä en ole sitten niitä halunnut tehdä, mutta tuolla sitten kanavajäsenyyspuolella sitten niitä alkaa tulemaan. Jos sua kiinnostaa tämä asia, niin paina liity-nappia. Se ei vielä tarkoita mitään liittymistä, vaan sieltä sä saat lisätietoja näistä muistakin eduista, mitä tähän hommaan liittyy ja näin poispäin. Ja sehän on täysin se ei ole sitova mihinkään, että sä pystyt sen sitten ihan yhtä helposti myöskin peruuttaa tarvittaessa, jos siltä tuntuu, mutta nyt on semmoinen mahdollisuus ja lisätietoja löytyy sieltä. Ja lähdetään käymään näitä kyssäreitä läpi ja tässä tulee ensimmäiset. Mä räplään nyt tätä kännykkää sitten tietenkin sen takia, että täällä on nämä kysymykset, niin en ihan ulkoa muista jokaista. Niin YouTuben puolelta kysymyksiä. Oliko teillä vielä makkaraa viikon päästä lähdöstä? Hienosti esitelty tai muotoiltu kysymys, mutta mehän syötiin siinä tuoretta ruokaa ja siinä oli idea. Kyse oli siitä, että me pakattiin 25 päivän kuivamuonat tynnyreihin ja sitten ihan viime hetkellä ennen lähtöä me tehtiin päätös, että kyllä me otetaan sittenkin vähän tuoretta ruokaa ja meillä oli niitä tortilalättyjä, missä oli sitten hummusta, omenaa ja avokadoa. Se oli muuten Martinin resepti, ihan törkeä hyvä. Ja sitten makkaraa, muistaakseni, olisiko ollut 4 tai 5 pakettia, niin kyllä me niitä aika monta päivää, en nyt muista. Oliko viikkoa niitä, mutta tässä ehkä kysytään vähän sitten rivien välissä sitäkin, että miten tuore ruoka saadaan säilymään. En suosittele välttämättä kenellekään, mutta kanootin pohjaa vasta kun laittaa esimerkiksi makkarapaketteja, kun pitkän päivän meloja, ne on siellä kamojen alla. Niin kuin kanootin pohjalla niin säilyy kyllä tosi hyvin. Millainen kamerakalusto sinulla oli mukana? Riittikö aurinkopaneelin tuottama virta hyvin pitkin reissua? Ja sitten vielä kiitetään videosarjasta, niin mulla oli kalustoa ihan liikaa. Voi sanoa, että se oli ehkä semmoinen asia, palaan siihen myöhemmin, mutta sitä oli yli 20 kiloa. Mulla oli pääkamerana Canonin, mikä se on, XA70. No kuitenkin semmoinen iso videokamera. Ja sitten mulla oli vielä sen lisäksi järkkäri, koska mä tiesin, että mä haluan panostaa myös stillikuviin. Ja sitten oli GoPro, mitä sitten varsinkin loppuvaiheessa käytettiin aika paljon. Sitten oli DJIn Mini 4 Pro drone ja sitten kaikki tilpehörit ja aurinkopaneeli paino 6 kiloa ja tälleen. Niin kyllä se aurinkopaneeli sinänsä, se riitti aivan mainiosti, mutta ongelma siinä oli vähän ehkä se, minkä mä opin tällä reissulla myöskin, oli se, että mulla oli niin iso aurinkopaneeli, 110 wattinen, että se ei, vaikka se oli vesitiivis, niin se oli tosi hankala saada kanootin päälle, kamojen päälle, että mä jouduin sitten aina lataa lounastauoilla ja sit senkin takia pidettiin joskus aika pitkiä lounastaukoja ja sitten iltaisin
niin se ei ollut ihan optimaalista se lataaminen. Et mä suosittelen kyllä pienempää, näppärämpää aurinkopaneeli, jota pystyisi pitämään koko melontapäiväsi kamojen päällä, niin joku 50-wattinen niin, tai semmoinen, joka ei vie sitten, ei ole niin hankalaa, niin voisi olla parempi. Pienemmästä koosta huolimatta niin saattaisi olla kokonaisuudessaan parempi ratkaisu. Tuliko noin pitkällä reissulla kinaa, näkemyseroja, erilaisia mielipiteitä valintojen suhteen, TMS-kitkaa? Tästä tuli aika monta kysymystä. Tämä oli ehkä yleisin kysymys, että tuliko kinaa, kun oli vaikeita tilanteita. Ja mä luulen, että se molemminpuolinen kunnioitus tietenkin senkin takia ihan niin kuin varmaan ensimmäinen asia, että me ei kuitenkaan Marttinin kanssa olla niin hyviä, oltu siinä vaiheessa vielä niin hyviä ystäviä, että tietenkin, että mitä paremmin sä tunnet ihmisen, niin sitten ehkä vieraan ihmisen kanssa ei ylipäätään aleta kinastelemaan. Mutta molemmat tavallaan tajus sen tilanteen niin vakavuuden siinä mielessä, että kun me oltiin siellä vaikka Routasen kurussa, niin meillä ei ollut yksinkertaisesti niin tavallaan varaa alkaa siinä silleen kauheasti kinastelemaan. Että se molemmat tajus sen, että tämä on nyt vaan hoidettava tämä homma. Ja yhden kerran mä en nyt mene tämmöisiin yksityisasioihin ja ylipäätään tämä videohan on niin kuin kaikki mitä mä sanon, niin mä puhun omalta kannalta. Että Martin ei istu tässä vieressä komppaamassa, se olisi tosi kiva, mutta Martin on kotona Montrealissa. Mutta yhden kerran jouduin pyytämään Montrealin mieheltäni anteeksi, sanotaan se näin, että tuli sellainen pieni juttu, mikä oli mun vika ja sitten mä pyysin sitä anteeksi ja sitten tosi nopeasti se on tosi tärkeää, että jos tulee jotain pientäkin, niin ne sovitaan niin kuin saman tien, samana päivänä, että ei mennä edes nukkumaan niin kuin silleen, että on jotain kinaa, koska mä oon kuullut sellaisia kauhutarinoita, että on oltu nimenomaan melonta pitkällä retkellä. Se on ihan julkinen juttu. Frank Wolf oli kuulemma jonkun kanssa 3 kuukautta sanomatta sanaakaan samassa kanootissa samalla reissulla, ja sitten tuli kaikki oikeusjuttuikin jälkeenpäin siitä reissusta, ja tolleen ääriesimerkki, mutta kuitenkin homma on se, että jos tulisi jotain, ne pitää heti sopia. Mutta meille ei kyllä tullut. Se oli se yksi juttu, mutta en mä siitä nyt rupea puhumaan teille, kun se on henkilökohtainen asia. Mutta oliko tuossa nyt jotain tavallaan näkemyseroja? Ei. Oikeastaan se sellainen kulttuuriero tässä hommassa oli se, tästä tulee nyt näköjään tosi pitkä video, mutta koittakaa jaksaa. Niin kulttuurierona mainittakoon semmoinen, että mä oon niinku tottunut ja moni suomalainen muukin on varmaan tottunut, että kun lähdetään 2 jonnekin vaeltamaan, niin ei siinä sellaista matkanjohtajaa ole ja vähän niin kuin molemmat vastaa siitä esimerkiksi vaikka suunnistamisesta ja tälleen, niin sitten taas Martin on tottunut sellaiseen retkikuntatouhuun ja mulle kävi aika nopeasti selväksi, että mä oon matkanjohtaja siinä, että mä tein oikeastaan niin kuin melkein kaikki päätökset, mitkä liittyy niin kuin navigointiin tai päivämatkoihin tai tällaisiin. Se oli silleen outoa mulle alkuun, mutta sitten kyllä se siinä sitten alkoi sujumaan. Mutta Martin itse halusi tavallaan silleen, että mä oon niin kuin, tai hän luotti muhun ja hän niin kuin, tietenkin paikallisena ihmisenä, niin minä se oikeastaan niin kuin, ei tullut näkemyseroja, koska ei ollut sellaista. Tietenkin kyllä nyt asioista keskusteltiin, mutta kun meillä oli aika suoraviivainen se reitti, siinä, että eipä siinä ollut niin kuin sellaisia valintatilanteita niin hirveästi. Sitten kertoisitko teidän varustevalinnoista, mitkä toimivat ja mitkä mahdollisesti eivät toimineet? Kaikki kyllä toimi. Mä luulen, että me ollaan molemmat kyllä tehty sen verran noita reissuja, että ne oli testattu kyllä aika hyvin. Sanotaan näin, että vaatteita oli ehkä liikaa tavallaan, että kun meillä oli kuitenkin silleen kuukauden mittainen reissu, niin mihinkään sääennusteisiin ei voinut tietenkään siinä reissun alkaessa, niin ei voinut niinku katsoa, että minkälainen keli tuolla jäämerellä on 25 päivän päästä. Että talvivaatteet jäi aika paljon käytetty. Meillä oli aika paljon tuommoista niinku lämmintä vaatetta, mitä ei käytetty ollenkaan. Että se oli se semmoinen ei-toimiva. Toisaalta olisin ottanut ne joka tapauksessa, että ei se nyt ollut mikään virhe, koska siellä olisi voinut olla talvia, sataa lunta ja näin poispäin. Mutta sitten kävittekö kaupassa reissun välissä suunnitellusti vai tarpeeseen? Muuttaisitteko paljon asioita, jos lähtisitte samalle matkalle uudestaan? Me ei käyty kaupassa, että meillä oli tavallaan se
en mä tiedä Martinista, mutta mulla oli sellainen niin kuin tavallaan omassa päässä sellainen idea, että mä haluan sille olla omavarainen niin kuin 25 päivää, että meillä oli niin kuin 25 päivän sapuskat plus ne tuoreruuat, ja sitten kun meidän reissu vähän lyheni 21 päivään, niin meillä oli edelleen niissä tynnyreissä niin paljon ruokaa, että me oltaisiin voitu jatkaa vaikka viikko vielä siinä, niin 60 litraa ja 30 kiloa noin oli se ruokatynnyri plus ne tuoreruuat, että kyllä siinä niin kuin, kyllä sitä oli ihan tarpeeksi sitä ruokaa, ettei tarvinnut käydä shoppailemaan, eikä siellä olisi ollut Inarissa olisi ollut mahdollisuus, mutta sitten ja sama kysyi, että muuttaisitteko paljon asioita, jos lähtisitte samalle matkalle uudestaan. Kyllä mä sitä niin kuin mun henkilökohtaisesti ajattelisin vähän sitä kameravalintaa esimerkiksi. Että mä ottaisin ehkä kevyemmät kamerakamat. Mulla on sellainen pieni Sonyn kompaktikamera. Kyllä mä olisin lähtenyt. Tai jos mä olisin niin kuin silleen ollut ihan kartalla, että kuinka paljon me joudun kantaa kamoja tai me joudumme kantamaan kamoja, niin mä olisin kyllä ehkä kiinnittänyt enemmän huomioon siihen, että olihan meillä nyt aika paljon sitä roinaa siihen mukana. Sitten, jos kuvauskalustoa ei oteta huomioon, niin oliko teidän varusteessa jokin merkittävä eroavuus henkilökohtaisten mieltymysten tai tottumusten mukaan? Tämä on hämmentävä juttu, mutta ihan tavallaan me ei olla mätsätty mitään koskaan Martinin kanssa, mutta meillä on tosi paljon samoja varusteita. Että meillä on sama teltta, MSR ja Bubba vai mikä se nyt on, ja sitten ties mitä, housuja ja retkikamoja ja kaikki. Et meillä oli kyllä aika lailla samat kamat, ja sitten me tehtiin semmoinen, mä en tiedä tehtiinkö me semmoista päätöstä, mutta me tehtiin tavallaan siinä, muotoutui semmoinen työjako, kun mulla oli ne kamerakamat, reilu 20 kiloa, sitten mulla oli meidän niin kuin yhteiset kaikki keittiökamat, niin kuin keittimet, ja taisi mulla olla enemmän vähän ruokaakin, niin mä luulen, että meillä oli painossa aika paljon, niin kuin, tai että meidän tavaroiden paino oli siinä mielessä sama, että Martin kantoi sen kanootin aina kaikissa näissä kantotaipaleissa, että pisimmilläänkin niin 10 kilometriä. 10 kilometriä se yksi kanto sieltä Tuulijärveltä Isorovijärvelle, niin siinä kun jouduttiin 3 kertaa menee, niin se on yhteensä 10 kilometriä. Niin Martin hoiti kanootin aina, ja sitten mulla oli aina itse sitten nämä pikkasen painavammat niin retkikamppeet. Montako kiloa oli tavaraa mukana ja mitä myös kiloissa jättäisit pois? Mä en punninnut valitettavasti niitä, mutta jos ruokatynnyri oli 30 kiloa, kamerakalusto oli vähän reilu 20 kiloa, mitä mä sanoisin retkikamoihin? Telttoineen päivineen 20 kiloa. Mulla oli henkilökohtaisesti ehkä 70 kiloa kamaa mukana. Martinilla vähemmän, mutta no ton verran sitä oli, ja jättäisinkö, kysyttiinkö täällä, että myös kiloissa, ja mitä jättäisin pois? No ne kamerakamat toisi, Peetu tulee näkyä koulusta tuolta, moikataan hänelle. Niin joo. Sitten, mikä on näkemyksesi siitä, olisiko vastaavanlainen reissu parempi toteuttaa kanootilla vai backraftilla? No henkilökohtainen mielipide on kääntynyt viime aikoina siihen, että tätä joku muukin kysyi, että kun me oltiin niin kuin vähän tyhmiä, niin ei me oltu tyhmiä, me harrastetaan kanoottimelontaa. Ja no, jos sulla ei ole tällaista fiksaatioa, niin totta kai, backrafti on kyllä ja kyllä mäkin voisin sen itsekin tavallaan backraftilla, mutta me ei oltaisi saatu noita meidän kaikkia kamoja kyllä kulkemaan backrafteille, että mä joudun valitsemaan sen kanootin yleensä ihan senkin takia, että kun mulla on tavaraa, mutta backraft ehdottomasti tietenkin, että Vätsärihän nyt on, siis sehän on backrafteille sellainen paratiisi suorastaan, että kun joutuu paljon kävelemään ja sitten myöskin vesistöissä olemaan, niin backraft. Miten palautuminen sujui, hermostolihakset YMS reissun aikana ja reissun jälkeen? Mulla oli yllättävän pieniä ongelmia, ja mä olin siitä yllättynyt, että mulla ei ollut siis sellaisia. Mä olin joka aamu sellainen, että nyt mä oon taas valmis niinku uuteen päivään. Et siellä niinku loppuvaiheessa mä sanoin videollakin, että alkoi polvi vähän tuntumaan, mutta ei ollut mitään kramppeja, ei mitään. Et kyllä me siinä syötiin aika paljon just suolaakin ja oli elektrolyytit, jauheet ja kaikki ei ollut mitään kramppeikaan missään vaiheessa. Et mä pääsin kyllä niinku jotenkin niinku todella helpolla siitä näiden niinku palautumisen suhteen. Ja, et ei ollut kyllä. Ja painohan mulla lähti, toisaalta on vähän niinku mistä lähteekin. Täällä vähän sitäkin kysytään jossain vaiheessa, niin mut lähti 12 kiloa painoa 21 päivän aikana. Et kyllä siinä niinku miinuskaloreilla oltiin, mutta mulla ei ollut kyllä nälkä. Ei tuntunut, että olisi ollut semmoinen
että olisi energiat ollut lopussa, niin kuin tavallaan ravinnon takia. Mitä tekisitte toisin seuraavalla reissulla? No en mä kyllä varmaan tekisi mitään, että kyllä mä voisin lähteä uudestaan tonne, mutta tavaraa ehkä vähemmän. Vaikeimmat hetket, mitkä oli, kyllä se oli se Routasen kuru oikeastaan, ja etenkin se ensimmäinen päivä, kun sekoiltiin siellä metän puolella ihan urakalla, ja kattokaa se, oliko se nyt viimeinen jakso, kun se nyt oli vai toka viimeinen, viimeinen jakso taitaa olla, niin siellä mentiin koko päivä yli 8 tuntia ja edettiin periaatteessa kartalta, kun katsoo, niin 260 metriä se oli, että oltiin vaikeuksissa ja oli vaikeeta. Se ei ehkä siinä videolla sitten niin kuin ihan tullut ilmi, että kuinka paljon meitä siinä harmitti, mutta kyllä se oli vaikea. Sitten loppuu top 3. Top 3 onnistuneimmat asiat ja top 3 kehitettävät varusteita, reittejä, mitä vaan huomioita, onnistuneimmat asiat. Kyllä mä sanoisin, että oli niinku tosi onnistunut siis kaikin puolin. Ehkä sitten jos olisi mahdollisuus, tietenkin tässä kun 2 kiireistä ihmistä alkoi sopimaan reissuun ja sitten nämä tämmöiset lomat oli molemmilla helpompi sopia tuohon loppukesään kautta syksyn, niin kyllä mä sen ehkä tekisin, jos mä menisin uudestaan ja alkukesästä tai tällä, että vesi olisi vähän korkealla, mutta kyllä niin kuin kaikki silleen muuten. En mä tiedä, onko kehitettävääkään. Mä pidän itse asiassa semmoista listaa aina joka reissusta, missä mä kirjoitan kaikki, että mitä mä oon oppinut sillä reissulla. Ihan jokaisesta reissusta teen. Ja sillä listalla ei jostain syystä tolla reissulla kyllä paljon tullut, että meni kyllä ihan hyvin. Kesän edetessä kävi varmaan selväksi, että kuivaa tulee olemaan, joten harkitsitteko mitään toista reittiä? Kyllä mulla oli sellainen niin kuin siihen Vätsärin osalta ja sen Munkelvajoen osalta. Meillä oli sitten siinä Inarijärvellä vähän alettiin puhua, että mitä tässä tapahtuu. Että me tehtiin semmoinen päätös, että me lähdetään sinne Vätsäriin kokeilemaan ja katsomaan. Ja sitten jos vähän silleen tuntuu, että siitä ei niin kuin tule mitään, niin käännytään takaisin ja melotaan Inarijärvellä, pyöritään siellä ja lopetetaan Inari. Että kyllä se oli jossain vaiheessa sellainen B-vaihtoehto siinä kyllä. Täällä kysytään, että mitä olisin tehnyt toisin, mä oon siihen vastannut jo monta kertaa. Alkoiko kaverin naama ituttamaan? Ei alkanut kyllä. Mä en tiedä, tullaan niihin kulttuurieroihin. Martin pohjois-amerikkalaisena on kyllä en mä tiedä, häntä ehkä, en mä tiedä. Kyseessä on erittäin mukava jätkä ja tavallaan, että vaikka olisi huonokin hetki ja tollain, niin Martin on kyllä sellainen, mä opin häneltä niin kuin paljon siitä tämmöisenä jörönä suomalaisena, että haetaan aina niitä positiivisia juttuja, mennään niin kuin hymy huulessa ja sillä, että vaikka se on välillä, joku saattaisi sanoa, että jenkit ja ruotsalaiset, ne välillä vähän feikkaa sitä niin kuin meininkiä, mutta ei se haittaa, että vaikka feikkaa, koska se sitten nostaa sitä tunnelmaa kuitenkin, että niin kyllä Martin oli mulle sellainen tavallaan, että jos mua itse alkoi ottaa päähän, niin sitten jotenkin Martinista kuitenkin sai sitä energiaa tavallaan, että se kuitenkin aika silleen osaa nostaa fiilistä, sanotaan näin, että jos se on retkikunnan jäsen, niin se on kyllä siellä niin kuin silleen mies paikallaan tunnelman niin kuin nostattajana. Keskustelitteko matkalla paljon henkilökohtaisia tai syvällisiä asioita Martinin kanssa? Kyllä, tosi paljon. Mä en tiedä, ootteko te pistänyt merkille, mutta meikäläinenkin on aika silleen, no vaikka viimeistä videoa kun katot, niin kyllä mä kelailen tosi paljon syvällisiä asioita ja Martin on täsmälleen samanlainen. Että me ollaan niinku, se on jännä juttu, että maapallon toiselta puolelta löytyi tommonen tosi hyvä ystävä. Ollaan tällä hetkellä päivittäin tekemisissä, lähetellään viestejä ja puhutaan tosi henkilökohtaisia asioita, että nimenomaan löytyi sydänystävä, eikä pelkästään vaan niinku reissukaveri. Täällä on yksi heittänyt useimman kysymyksen. Tuliko kanoottiin sellaisia vaurioita, joita piti korjata joko paikan päällä, vaikkei niitä tainnut videossa näkyä, tai sitten reissun jälkeen? Siinä videon 4. jakson lopussa näytetään vähän sitä kanoottia. Hyvin kyllä kesti, täytyy sanoa, että ei ollut totta kai ihan naarmoilla, kun me vedettiin sitä kanoottia siellä pitkin kiviä, mutta mitään me ei mennyt tavallaan siitä sinne ytimeen asti. Mä en tiedä, miten noita T4Max-kanootteja, se ei ole kuituu siellä sisällä, vaan sitä jotain mitäliä, niin ei mennyt. Muuta kuin pinta skraadui.
Ilmeisemmin henkilökemia toimi, mutta oliko sellaisia hetkiä, joissa oli enemmän kompromissin hakua? Mä oon tähän vähän vastannut jo. Miten varusteet toimia? Oliko jotain, mitä olisit kaivannut mukaan ja jonka olisit voinut jättää reissusta pois? Niitä talvivaatteita ehkä olisi vähän voinut jättää, mutta toisaalta ei se olisi ollut montaa kiloa. Ja sitten kamerahommelit. Niin. Ruuat. Oliko valikoima suppea riittävä tai jotain lisää? Kyllähän me siellä syötiin muutamaa ensimmäistä päivää lukuun ottamat niitä kuivan muonia, pakastekuivattuja ruokia. Mulla oli Real Turmaatin ruuat ja sitten pikkasen muutakin. Niin siis kyllähän se tietenkin suppea niin kuin setup on, mutta ainoa vaihtoehto. Mä en ymmärrä, miten olisi voinut muuten pärjätä, varsinkaan kun ei sitten kuitenkaan kalastettu, tai ei kala, minä en ainakaan voi laskea sen varaan, että saisin kalaa, niin kyllä se on valmis niin kuin varustauduttava noilla. Mutta sitä riitti, sitä olisi voinut syödä enemmänkin toisaalta, jos ei olisi. Mutta oli aika usein iltaisin sellainen ongelma, että piti pakottaa itteensä syömään se yksi pussi sitä turmaattia, mutta paino ei olisi ehkä lähtenyt sitten niin paljon, jos olisi syönyt 2 pussia. Olisi nimittäin ollut siihenkin mahdollisuus. Aikataulu, vaikkei se tainnut olla tarkka ollakaan, oliko sen suhteen sovittamisia? Ei, meillä oli tosiaan niin kuin aika väliä aikatauluja. Mehän piti alun perin meloa sinne Kirkkoniemeen, mutta siinä loppuvaiheessa alkoi tuulla pohjoisesta tai koillisesta niin paljon, että me sitten tehtiin päätös, että me lopetetaan sinne Munkelvaan. Ihan se merimelonta olisi ollut liian vaarallista. Et sen takia meillä jäi siinä, se olisi ollut ihan nappia aikataulu itse asiassa varmaan, jos me oltaisiin menty sinne Kirkkoniemeen. Olen ihan yllättynytkin siitä, että miten hyvin oli niin kuin aikataulu sovitettu ja näin. Sitten mustat tai hieman synkät tunnelmat, oliko niitä ja miten yli? Mä vastasin tuohon jo, että niin kuin positiivisuudella vaan. Että kyllä siinä niin kuin vaan tavallaan, kun ei ollut vaihtoehto. Että jos olisi ollut vaihtoehto keskeyttää sieltä tai lähteä jotain niin helpompaa autotietä vaikka jonnekin, niin sitten tavallaan se olisi ollut ehkä sitten se henkisesti tavallaan vaikeampaa, koska sä olisit heti alkanut sitten, tai koko ajan pyörisi mielessä se vaihtoehto sitten keskeyttää esimerkiksi. Niin, mutta kun semmoista vaihtoehtoa ei ole, niin sitten ihminen kyllä pystyy niin kuin isoihin juttuihin. Pitkä kysymys laitan. Miten kuljette aloituspaikkaan ja lopetuksesta takaisin kotiin? Miten kuljetitte kaikki teidän tavarat ja minkälainen hintalappu tulee tämmöisen reissun pakollisille kulkemisille ja kamojen roudaamisille? Eli käytännön infra kiinnostaa. Meillä oli yhteistyökumppani X-Wanderin Ivalosta erätaksi.fi muistaakseni. Niin he hoiti meidän kaiken tämän logistiikan siellä niin kuin Lapin päässä, mutta tietenkin me täältä Helsingistä ajeltiin Martinin kanssa. Otettiin tällä kertaa vaimon bensa-auto, että ei menty sähköautolla. Mä yleensä kyllä sähköautolla menen ihan senkin takia, että se on paljon halvempaa yksin, koska sitten ne lataustauot tulee ihan tarpeeseen itsellekin. Niin mutta nyt lähdettiin, kun haluttiin päivässä keritä täältä Helsingistä tonne Ivaloon, niin otettiin se, että jokainen tietää, mitä bensa maksaa, mutta muuten meillä ei. Pyytäkää tarjouspyyntö tuolta erätaksista, jos haluatte tietää, mitä se maksaa. Ja miten kuljetitte kaikki teidän tavarat, niin kyllä niin kuin autoon mahtuu kanotti katolle ja tavarat takakonttiin ja takapenkille. Sillä tavalla se meni. Mutta joo, ainahan se on tommonen, kun ei ole ympyräreitti, niin hankaluus tulee siitä logistiikasta, että siitä tulee kustannuksia aina ja sitten jos tuntee jonkun läheltä, niin pääsee varmaan halvemmalla, mutta sitten on olemassa vaihtoehtoja, kuten erätaksi. Tekisitkö saman reissun vielä uudestaan tieteen etukäteen kaikki nuo kantamiset? Kyllä mä varmaan tekisin, mutta en lähtisi ehkä syksyllä. Että kyllä ei se kantaminen niin kiva ollut. Mutta se kuuluu tuohon hommaan. Jonkun verran tuli videolle kommentteja siitä, tai niinku sellaisia. Sillä vähän niin kuin vihjattiin, että me oltiin vähän niin kuin hölmöläisiä, kun me mentiin sinne, mutta se kuuluu siihen. Se ehkä Pohjois-Amerikassa on sitten niin kuin yleisempää tuo kanootin kantelu. Suomessa sitä ei niin kuin hirveästi joudu tekemään, mutta tuolla kyllä jouduttiin tekemään. Miten kauan reissun valmistelu kesti? Kuinka paljon sponsorit rahoittivat vs. te itse? Reissun valmistelu aloitettiin, kun me Martinin kanssa melottiin siellä Koloveden ja Linnansaaren kansallispuistossa, laitetaan tuohon linkki, niin kyllä me sitten heti melkein sen jälkeen sitten alettiin ensinnäkin niin kuin viestittelemään, kun meidän ystävyyssuhde alkoi. Ja mä olin suunnitellut niin kuin tälle kesälle ihan muun reissun. Pitkän reissu itse asiassa
pidemmän kuin tämä reissu, mitä me sitten loppujen lopuksi tehtiin. Mutta sitten Martin laittoi joskus siinä viime syksynä viesti, että hän haluaisi Suomeen, hän haluaisi Lappiin. Sitten mä sanoin sille, että mä oon varannut nyt kuukauden aikaa, että pystyykö se lähteä kuukaudeksi. Ja sitten Martin vastasi, että joo, hän voi käyttää koko kesäloman siihen. Niin sitten mä rupesin suunnittelemaan sitä ja mä en oikein silleen, kun piti suunnitella 25 päivän reitti Lapissa, niin en mä oikein silleen muuta keksinyt. Tämähän on klassinen reitti, joka on tehnyt suurin piirtein samoja reittejä meni Lars Monsen muun muassa ja moni muu, että ei tää ole mikään silleen siis niin erikoinen. Kuinka paljon sponsorit rahoittivat VST itse? Mä en nyt ehkä rupea euroista puhumaan, mutta mulla oli sellainen tilanne, kun mä halusin mun kesäloman, mähän on päivätöissä joka päivä, niin mä halusin kesäloman pyhittää mun perheelle ja sitten tämän reissun tehdä sitten jollain lailla niin kuin itse. Otin palkatonta vapaata ja mulla ei ole varaa pitää palkatonta vapaata sen takia, että pitää maksaa kaikki lainanlyhennykset kämpästä ja autosta ja kaikkea, että ollaan niin kuin keskiluokkainen perhe, niin sen takia ylipäätään niitä sponsoreita tarvittiin, mutta sanotaan, että en tienannut kyllä reissusta sinänsä mitään, niin kuin ei jäänyt kyllä taskun pohjalle, että kaikki on kulutettu, mutta ei tullut kyllä siitä. Sanotaanko näin, että sain saman verran, mitä jos olisin ollut töissä sen ajan. Paljon ruuat painoi per henkilö, mitä mukana, mikä oli reissun maittavin ateria. No tää on vastattu jo, maittavia ateria ehkä. Kyllä mulle jäi mieleen jotenkin se Martinin vegetortilla homma, missä oli hummusta ja sitten omenaa ja avokadoa ja oliko se jotain muutakin, mutta kuitenkin se oli tosi nopea näppärä ja tommonen. Mä oon syönyt sitä sen jälkeenkin jopa ihan kotonakin. Riittikö laskettu energiamäärä pitämään toimintakyvyn riittävällä tasolla? Mä oon vastannut jo tähän, että eihän se tavallaan riittänyt, kun 12 kiloa lähti painoa, mutta toisaalta en kokenut, että ruoan takia olisi jotenkin energiat ollut kauhean vähissä. No ehkä tietenkin sitten, vaikea sanoa, mutta ei tullut mitään semmoisia romahduksia. Oliko kallis reissu? Vastasin siihen jo äsken. Onko omiin istumapaikkoihin jokin syy, miksi ette vaihdelleet? Se on hyvä kysymys. Moni on kysynyt sitä samaa. Mä eloin takapenkiltä koko reissu ja se liittyy tähän tavallaan, että Martin piti mua siinä sellaisena niin kuin matkanjohtajana. Ja kaikki te, jotka melotte kaksikkokanootilla, tiedätte, että sitä kanoottia just ohjataan sieltä takapenkiltä, että siellä tehdään niitä päätöksiä sitten etumeloja, niin kuin pitää huolen siitä vauhdista ja näin poispäin. Niin se oli ehkä se syy. Martin itse toivoi sitä, että hän saa olla siinä etupenkillä. Ja sitten yksi syy oli se, että ne kamerakamat ja kaikki mun piti koko ajan niin kuin siinä säätää kaikkea, niin se on paljon helpompaa siitä takapenkiltä, että se oli niin kuin se syy. Oliko muita turhia varusteita kuin kalavehkeet? Tosiaan kalavehkeet käytettiin yhteensä 10 minuuttia, eli meni taas kerran luvat meni valtiolle hyvään tarkoitukseen. Niin mutta muuta turhaa ei kyllä niin kuin oikeastaan ollut. Ei. Onko uusia seikkailuja Martinin kanssa suunnitteilla? Kyllä on. Me ollaan suunniteltu ja muun muassa taas rahoituksesta kiinni. Sama kuvio kuin tänä kesänä. Niin ensi loppukesä kautta syksy, niin mahdollisesti mennään Martinin maille sinne melomaan jonnekin, mutta ei siitä vielä sen enempää. Yksi kysyi aika semmoisen spesifin kysymyksen. Mä en tiedä, mistä hän on saanut tämän tiedon, mutta toivottavasti tuo äskeinen riitti. Mistä teillä oli hommattu se tynnyri ja kantoremmit? Entäs millaiset nuo teidän pelastusliivit on? Tynnyri ja kantoremmit. Tynnyri on niinkin eksoottinen paikka kuin Etola kautta Etra. Sieltä niitä saa 60 litraa ja 30 litraa on nämä yleisimmät koot, mutta meillä oli 60 litraa. Kantoremmit oli Level 6 merkkiset. Ne on tehty ihan sitä varten käsittääkseni Kanadassa. Niitä ei saa Suomesta tällä hetkellä, mutta ihan juuri eilen tulleen tiedon mukaan pikkulinnut lauloivat, että Sipoosta niitä todennäköisesti saa ensi kaudelle. Ei vielä tällä hetkellä, mutta kuitenkin ensi kesään mennessä, niin Sipoo Beared Water. Millä tsemppasitte toisiaan, kun hymy meinasi hyytyä? Kyllä se oli sellaista tavallaan niin kuin osittain sanatontakin ja aina siinä on sellainen, että jos näkee, että toisella on vähän huono hetki tai heikkoa, niin pitää sitten tavallaan aina muistaa silleen, että ei lohkaise mitään. Kyllä siinä pitää olla aistit herkkänä, kun toisen kanssa reissussa ollaan, että
että mutta ei ole mitään semmoista konkreettista tapaa. Kaikilla on niinku omat tapansa, mutta yhden tuli just mieleen semmoinen yksi ihan pikkuinen juttu, niin mä on näitä hävikkiruokakauppoja, mistä voi tilata hävikkiin menevää ruokaa, niin mä tilasin sieltä niinku semmoisen hirveän laatikollisen Snickers-patukoita, ja ne maksoi se koko laatikko oliko se nyt 3 euroa tai jotain tällaista näin, niin mulla oli siellä niinku yli 30, muistaakseni 30 vai 35 Snickersia. Ja sitten mä huomasin, että Martinilla oli sellaisia hänen omien sanojensa mukaan aika pahanmakuisia jotain patukoita, ja sitten se katsoi aina niitä, kun mä söin niitä Snickersia, niin se sitten jotenkin sanoi, että nämä mun on niinku tosi, näissä on 400 kaloria, mutta nämä on ihan kauhean makuisia. Sitten mä heitin Martinille aina Snickersia, ja siitä tuli vähän semmoinen juttu aina, että me saavuttiin leiriin, ja sitten oli niinku semmoinen väsyneenä siinä, niin sitten aika usein heitin Martinille Snickersin, koska ne nyt ei maksanut mitään, niin sain sillä aika monta kertaa Martinin aika hyvälle tuulelle. Niin Mutta joo, henkilökohtaisia juttuja. Ja mulla loppu kysymykset. Jos teillä on vielä jotain kysyttävää tai haluatte jotain tarkennuksia, niin mun ei nyt tarkoitus pitkittää tätä meidän niinku projektia. Reissua on heitetty ja videot on julkaistu, ja siitäkin on jo monta viikkoa, kun viimeinen video tuossa tuli. Niin mutta jos on jotain kysyttävää, mä tiedän, että nämä asiat kiinnostaa. Miten mulla on semmoinen fiilis, että muuten joku kysyi kengistä jotain, ja miksi mä en nähnyt sitä kysymystä täällä? Mä oon ihan varma, että joku kysyi multa kengistä. Ja nyt mua vähän pelottaa, että onko mä jotenkin dissannut tai unohtanut nyt jotenkin koko. Joo, mä oon unohtanut vaan ton yhden kysymyksen. Täällä on tällainen, että kerrotko hieman kenkävalinnoista? Itsekin moisia reissuja tehneenä kenkävalinnat aina mietityttää. Oliko useammat kengät? Ja tämähän on sellainen tosi usein kysytään, että minkälaiset kengät, kun niin melotaan. Ja sitten varsinkin, kun on tällainen yhdistelmäreissu, että kävellään, voi sanoa ihan niin kuin vaelletaan ja on kivikkoa ja on tällaista. Niin mulla oli 3 kengät. Crocsit ensinnäkin. Ne on ihan silleen mulla Melonnassakin käytössä, jossa on lämmin keli ja tolleen, ja sitten niillä on hyvä kahlata ja niistä saa vedet valutettua pois ennen kuin astuu kanoottiin. Ja niitä käytettiin aika paljon. Sitten ihan vaelluskengät. Mulla on sellaiset, onko ne nyt Lovan Renegadeit, ei Gore-Texit, että ne kuivuu mahdollisimman hyvin, niin sitten näille kantotaipaleille. Ja sitten 3. ihan melontakengät, Astral Huac-merkkiset, ja niistä on kyllä pakko sanoa, että ne meni ihan päreiksi ja reissulla. Että ne oli uudehkot kengät, mutta sitten tämän reissun jälkeen, niin mä en tiedä saisiko ne sitten korjattua, että korjaisiko suutari tommosia kangaskenkiä, mutta ne meni monesta kohdasta, saumat ratkeili ja ne meni ihan siitä varmaan siitä, kun siellä joen pohjissa kivillä käveltiin, niin ne vaan ei kestänyt reissua. Mutta en voi silleen suoraan niitä suositella, mutta kyllä tämmönen 3 kengän kombo, se on aina sitten, että jos mä tietisin, että mä en tee tommosia noita kantopätkiä ja en mene vätsäriä tolleen, niin en ottaisi vaelluskenkiä välttämättä mukaan, vaan polkujuoksulenkkarit tai ylipäätään tämmöiset niinku jotkut lenkkarit, missä on vähän enemmän kuvioa siellä pohjassa, että kyllä mulla yleensä niinku just nuo 3 kengät on mukana, koska kanootissa ne nyt menee, niin miksi ei ois. Mut joo, nyt on kaikki kysymykset käyty läpi ja tosiaan laittakaa tonne kommenttiin kysymyksiä ja sitten harkitkaa sitä kanavajäsenyyttä, koska se on yksi tapa tukea tätä kanavan toimintaa. Ja mä en ole myynyt mitään nyt näitä, kun niistä tulee aika usein kysymykset, että mistä saa teepaitoja ostettua ja mistä saa mertsiä. Ja mä oon tehnyt sellaisen tietoisen päätöksen, koska mä en sellaisia itsekään osta. Sitten musta on sellainen, tavallaan mä en halua, että yksikään ihminen ostaa tavallaan turhaa jotain krääsää ihan vaan sen takia, että haluaa tukea kanavaa ja sitten menee joku teepaita jonnekin vaatekoveron niin perälle sinne pölyttymään, niin musta siinä ei ole kauheasti järkeä. Tässä on nyt yksi tapa tukea kanavaa, niin sitä voit harkita. Ja jos tuntuu siltä, että edut eivät sinua kiinnosta, niin ei hätää. Tämä kanava on mulle kaikista tärkeä. Te ihmiset, jotka katsotte nimenomaan näitä pitkiä retkivideoita. Tämä on se kore tälle hommalle. Nyt joku koira sekosi tuolla, mutta semmoinen harkinta, jos kiinnostaa, mutta se ei ole mullekaan mitenkään sellainen kynnysasia, että tämä on se kaikista tärkein juttu, tämä itse kanava ja pitkät retkivideot ja tälleen.
Tässä alkoi tihuttaa vettäkin tuossa muutama minuutti sitten, mutta ei kai tässä muuta ole. Ei varmaan muuta. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka!